Hola! En mä keksinyt parempaa. Sä kelvata. Mitä vittua, Maatti? Ei. Onks mä Maatti? Eli automaatti. Joo, Prunkissa. Me ollaan menossa johonkin paikkaan. Kaupungille kohta. Niin, ja se on itse asiassa kun kello on... Tai hei, kun tää on kuitenkin mun kanava. Niin... No niin, kello on ton verran. Kuvaamaan. Näkyy. Näkyy. Kamera kuvaamaan. Varttia vaille. Me ollaan menossa The Crazy Days. Hullulle päiville. Me ollaan menossa... Ekaa kertaa ikinä. Mikä kauppa se on? Stockmannin eka. Sitä mäkin. Mä en mieti sen Stockmannin. Niin me mennään Stokkaalle hullulle päiville ja siellä tulee... Tää on ensimmäinen kerta, kun mennään hullulle päiville. Mä en oo ikinä ollut. Mä en oo kanskaan ikinä ollut hullulle päiville. Mutta voi olla Glyffi, onko me mennään Glyffin kanssa? Glyffi on ollut. Joo, tää niin Glyffi pitäis tavata, me mennään Lyskaan. Se on Lyskassa. Me mennään... Kisuu! Mennään sinne Lyskalle moikkaan Glyffiä ja sitten me mennään Glyffin kanssa. Sinne saattaa tulla muutakin friendiporukkaa ja mahdollisesti. Itsellähän ei frendejä ole. Mutta sinne ainakin pari mun luokkalaista on menossa. Ei lähdetäänkö niinku ihan nytte? Siltä musta tuntuu. No. Voi olla vähän liian aikaista nyt jo lähtee. Paljonko luokka näin? Varttia vaille oli vasta. Ja mä näen se facing tavalla. Elikkä siis me käydään kirjaston kautta. Pitääkö nämä 3 viemässä? Pois. Mutta tuntuu Crazy Days. Pitäisikö nää varmaan mukaan? Voi sanoa ottaa, kun sillä voi tulla aika pimeää. Jos me ollaan vasta pimeää. Tällainen... Ja sitten on hyvin paljon mahdollista, että me mennään sen jälkeen jonnekin mäkkärille tai muuta. tai supiin vähän vettää safkaa ja... Voidaan vaikka 2 mennä, mutta ei 2 on niin hauskaa. Sitten tsekkaillaan. Katsotaan. Minkälainen päivä on ees. Mua kiinnostaa. Pitkästä aikaa oikeesti mennään vaan hillumaan. Niin. Frendien kanssa. Sitä on tosi kauan, kun ollaan viimeksi hilluttu mun kavereiden kanssa. No sulla on ehkä vähän enemmän aikaisemmin. Mä oon hyvin harvoin, hyvin harvoin. Mä oon mennyt kaverille, mutta mä en oo mennyt kaveritten kanssa kaupungille. Mä en oikein diggaa olla kaupungilla. En mäkään yleensä, mutta... Hesaalasta meininkiä, mutta... Lähdetään joka päivä jonnekin vittu... Minne se on joka päivä? Mikä se on? Sano nyt. Stadi. Ei, stadi. Siis mihin ne menee? Tai... Joo. Kahville tai limukalle joka päivä. Vittu joka vitun päivä. Vitun porvarit saa. 3 euroa maksaa limukkaa. Mut nyt me lähdetään kohta stadiin. Joo. Nähdään siellä. Pyörällä Helsinki. Pyörällä Hesa. Täällä on satamalaiturille, me heistä pönnötetään ja lähtöä odotellaan. No ei nyt aivan, mutta kirjastossa tultiin käymään. UMS ei nimittäin ole tässä. Taitinkaan Mäkkän kirjastossa. Tämmönen mäki, minkä mä kuljetin. Menee hetki. Joten mä tässä ite jään tähän ootteleen ja taitin kuvata tämmösen pikkusen pätkän tähän väliin. Ja kohta se tulee tuolta tästä äkkiä yli. Tie yli. Mitäs teillä on muuten mennyt? Mä en tiedä tunnetteko te mua, kyllä tietenkin tunnette, koska tämähän on Jolla-Vlogsin kanava, mä oon sen veli Joki. Heippa! Mitä? Noin. Hei! Hei, me tavattiin Glyffi. Joo. Nyt me ollaan 2 matkalla tonne rotuaarille. Nisseni. Mä saan uut lasit. Glyff. Ei ookin saa uut lasit. Glyffillä oli kaveri, joka en halua sanoa nimeä. Nyt ainakaan. En tiedä haittaako sitä. Niin miten tää näyttää hyvältä näin? Elikkäs ja nyt he menivät reffaamaan yhtä toista mun vanhaa luokkalaista. Et mennään niinku viestään. Me mennään vissi viestään. Itse on mun pari luokkalaista pitäisi olla siellä, mutta meillä ei ollut ideana reffata siellä. Se me nähtiin UA. Jos te tiedä kuka on UA, niin description. Siitä kattokaa, siellä on UAn kanava ja UAn pelailuja. Meidän kaveri. Näin, mutta mennään Nissenille okei. Ja sitten tilannepäivitystä lasien kanssa. Moro. Joo. Hei moro, se on Glyffi! Glyffi on nyt paikalla. Kyllä Glyffi on täällä Jolle-Vlogin kanssa. Jolle-Vlogs kanssa. Siinä on Bananimen esikuva. Kiva mies, käykää! Häntä haleesaa. Täällä on Jolle-Vlogs! Kyllä, tuolla itse pitää sanoa vain Jolle. Kiitos. Noniin, hei. Terve, tervetuloa taas tänne maailmanlopun selviytymiskouluun. Minä olen Mr. Meikkel ja tässä on jotkut ihmiset ovat sanoneet, että normaalista kaupasta ei voi ostaa aseita. Se on täyttä paskapuhetta. Ei oo. Se on täyttä paskapuhetta on hiljaa. Ei. Tässä on sellainen täydellinen ase.
bananimiesepidemiaa vastaan, bananimiesinvaasiota vastaan. Eli siis monet uskovat, että tämä ase toimii näin. Se on harhaluuloa, yleistä harhaluuloa. Tämä ase toimii näin. Otetaan tukeva ote tästä ja lyödään noin. Ja voitto bananimiehestä on taattu. Kiitos. Niitäkin täytyy myydä täällä. Lelu ei jokki, onko sinulla jotain uusia löytöjä? Se sisällä flashlight. Niin, onhan täällä, kato. Täällä on monta käyttötarkoitusta. Mikä tää on? Virtahepo. Virtahepo, ja onhan täällä lehmäkin tietenkin. Äänteleekö tää? Ja tietenkin on täällä myös tämmönen tiikerikin. Holy fuck. Ei mun Tiedätkö, otapa tuo kamera tosta. Joo, meikä. Tiedättekö mitä? Mun lapsuus on pilalla, kun tää vittu ei vingu. Kuunnelkaa. Lapsuus, et se on enää lapsi. On. Tää ei perkele vingu. Minä näytän, miten se vingu. Noin se vingu. Näin. Oli äsken hyvä, että me oltiin täällä hississä. Ja me oltiin vaan hymäilemään, kun porukkaa tuli sinne. Hyvin awkward-maisesti. Kaikkia Lord of the Ringsia. Se oli hissi täynnä porukkaa ja kaikkea tuollaista. Se meininki oli niin kiusallista, että ne lähti saman tien juoksemaan melkeinpä poissa. Me päästiin sinne pysäkille. How to base. Joo, latpa. Noniin. Joo, moro. Roster, hei! Voiko hakea pillimulla? Hyvää päivää. Ykköskerroksesta. Tämä on Tuosta löytyy. pelleilyä. Hakea mulle? Joo. Okei, kiitos. Tuituskisa. Kappas, keppana. Kappas. Jolle hävisi jonnekin vessaan fäppäämään. Ei vessaan fäppäämään. Ainoastaan julkisella paikalla. Käy tuolla kaukana fäppäämässä. Ei. Jossain näkyy vessa. Ja jossain näkyy vessa, jossain näkyy palkoista, jossain näkyy fäppäystä, jossain näkyy jolle. Jossain kaukana. Katsokaa tänne. Ei se väärinpäin. Väärinpäin. Päivää. Hyvä kamera. Noin, päivää. Katsokaa. Katsokaa siellä kaukana porukka. Hyvä. Mitä me syödään tänään? Tänään syödään. Tänään syödään mäkkärissä. Tänään syödään herkullista. Oikein herkullista ateria. Mikä tuo on? Katsokaa. Mitä kiinni? Niin sä oot syy. Se bugittaa. Jätän päälle. Jätä päälle. Löls. Tervetuloa takaisin. Katsokaa, täällä on hieno meininki. Katsokaa, ketä täällä on pöydässä. Mitä? En mitään. Mitä teemme? Mitä tässä? Mitä läski? Kuka läski? Sinä olet. Minä läski, ei minä ei läski. Kato, siinä on Jolle Vlogs. Just hamburgerina. Kyllä, siinä on Toni. Njää. Haluatteko nähdä? Tää on pösö mun. Niin, siinä pösö. Tää on väärinpäin, mut siinä. Unohdettiin pösön. Perhana, no nyt mennään, siinä on pösö. Jos haluatteko nähdä, mitä ei kannata koskaan nostaa mäkkärissä, joka maistuu uloste ripulille. Minäpä näytän. Katsokaa. Mitä? Vastas on lytty. Ei, minua, minä en ole myynnissä, mutta katsokaa. Tätä paskaa ei kannata ostaa täältä. Tämä on aivan karsia. Tämä on tuotteet Toilet Simulaattorista. Tää on Toilet Simulatorin tuote. Tää maistuu aivan karsialle. Oli se hyvä peli. Tää maistuu ihan samalle, mitä tää näyttää. Ja miltä tää näyttää, no sen voitte päätellä ite. Mitä? Mitä haluat? Minun ketsuppia. Kyllä, ei siis ei. Ei, tosta saa ottaa. Siinä on hei. Joku on käyttänyt tätä. Joku on käyttänyt ketsuppia. Näytäpä. Eikö ei pösö kun olla? Ketsuppia on Kato, ketsuppia on ryöstetty. Hörpöti. Pösö on katon suo. Hetkinen. Mitä? Sulla on pinkit kehykset. Eikä ole. Pinkki kehys. Ei ole kuin punaista ja... Sulla on sinivioletti. Tää on punainen. Siinähän on pinkkiä Se on pinkki välissä. Ei, se on vaaleanpunainen. Se on vaaleanpunainen. Katsokaa, jokin selvä pinkki. Kattokaa. Sieltä ne tulee. Selvä pinkki. No niin, mihin ne mahtuu? Mitä no tilaa? No niin, ottakaa sitä. Ratkaa pöytä tähän, ei sinne kukaan tuu estää. Pöytämatkaa. Niin pöytämatkaa. Tässä on liian vähän suolaa. Se on alakertaa. Tilaa vaan. Ihan tarpeeksi. Ei tuu tarpeeksi. No niin, hei. Mä vaan syön ne sun vähän ranskalaista, ettei maita. Nyt kamera menee. Mitä minä nosta keskellä? Mitä meidän ruotiopäänä tekee? Taas
Nyt on mäkkäri ruoat. Mihin meni herra Punatakki? Lähtisikö kotiin? Joo, no Toni ja Kasper lähti, mutta oliko siis tää Oulun keskusta on mahtava paikka. Pullut päivät on aivan loistava. Nyt mennään uudelleen Stokkalle ja sitten me varmaan lähdetään jollekin taas chillaan. Kyllä. Mennäänkö me meille, kun mä oon banaanimies? No en mä tiedä, mä ajattelin, että ei joku toinen päivä. Kun mulla... Hei, jos kuvaatte, mennään vaan meille ja tehdään jotain hauskaa. Pösökin tulee mukaan. Mutta hei. Mutta millä Pösö tulee? Meillä on pyörät. Joo. Hei. Täällä vaan pelataan. Mä menen tästä ees. Täällä Pösön kanssa apinoidaan. Elikkä siis Pösö on vissiin luiki. Joo. Pösö on luiki ja Jokki on poisa. Harmittelin Drybong. Sillä pelasin. Kivaa tässä käsivarrella. Käsivarrella. Kädellä. Kamera kädessä niin kuvata. Mut hei, voisi sanoa, että tuo on oikeesti... Tuo on periaatteessa ihan hyvän näköinen toi kuva. Taas perseily. Niin. Ei Kreela oli. Miten peli etenee? Miten peli etenee niinkö? Hyvinhän täällä on ykkösenä. Mä hukuin tonne lumeen just äsken. Täällä hukutaan, Minua voi heleen. sähkötytään ja mä johan. Hyvin pieni luiki. Ja Ei vittu. mennään pudota saatana rötköön. Ja pelihän on Mario Kart Wii konsolille Nintendo Wii. Pelaamme tällä hetkellä Wii Ulla. Huissaa. Koska Ed meillä Lemon on Wii, Liget mutta ei ja- kotona. Ed. Ei! Ajaa! Normaali Ed on Baby Mario. ja sitten missä X. Video sisältää tuotesijoittelua. Ja Pösön. Niin, ja Pösö. Tässä. Pösö sanoo hei katsojille. Hei. Niinku maailman tylsin tervehdys. Pösö! Sä oot tylsä jätkä! No vittu anteeks. Et saa! Me pois. Ulos. No se oli mokas. Tuo on niin. Kattokaa, näin tässä käy kun nää kaksi pelaa. Blue Team loses. Ja Blue Team loses. Ja katso, Poser ja Luik on kummatkin Blue Team. Noin. Nää on paskaa nää kummat. Mutta hei, me jatketaan täällä illanviettoa vissiin. Mitähän kassasta löytyy? Illanviettoa täällä meillä. Tää on aika paskana tää sun kassissa. Älä vaan. Kokista ja kissa. On se reilu vuoden vanha. Kissa. Ja en kuvaa tuota. Onneksi ei tullut kameralle. Ei. Ei. Mutta hei, vaihdetaanko peliä vai? Vai pelata me lisää? Mitä peliä me muuten voidaan pelata? Mehän voitais pelata Nintendolandia. Jos ei oikein halua, me voidaan Pösön kanssa pelata Me Nintendolandia. voidaan pelata. Rapslandin ei tarvii yhden ohjelmisen. Ei tarvitse yhden. Pelataanko Rapidslandia? Se on Mario Partin tyyppinen peli. Pösö, me esitimme sinulle kysymyksen. Kyllä keskitytään joukkeeseen niin kaunis. Ja nyt tämä on K18. K18 materiaalia täällä tapahtuu. Nyt on Upataan gay.porn.com. Älkää kysykö miksi mä. Naisenkin naisväkivaltaa näköjään. Tykkääkö naiset on homo? nainen. Kattoiko naiset homopornoa? Ei kyllä mitä mä oon lukenut netistä ei kuulu. Minähän kuulen kaikenlaista, että ne kattoo ihan oikeeta pornoa. Ihan mies naista. Tai ei nyt sinänsä, että homoporno ei olisi oikeeta pornoa, mutta siis. Ei se ole oikeeta pornoa, siinä on miehiä. Miksi me hävitään joka ikinen kerran? Mutta hei, ajatelkaapa tämmöstä. Ei minä vaan. Että niin, jos mies ajattelee, että joku mies on bi, niin se on ihan helvetin ällöttävää. Mutta jos mies ajattelee, että joku nainen on bi, niin se on vittu seksikästä. Me käsikiusalla. Eli siis, jos niinku joku mies on bi, niin ihminen ajattelee, että se on tosi ällöttävää, mutta jos joku nainen on bi, niin se sitten mies ajattelee, että se on tosi seksikästä. Tää väliä se mitä välistä sukupuolella on. Niin se kyllä miettii silleen, niinku, koska periaatteessa bi on puoliksi homo. Se panee poikia. Se jotenkin se vaan ajattelee jotenkin oudoksi. Mut se on jos Mut siis ei, mulla ei oo mitään homoja vastaan. Ei mullakaan. Kenelläkään. Ei mulla oo mitään pösöä vastaan. Meidän videossa voi olla vähän. Semmoista, että viitattais siihen, mutta ei meillä ei oikeesti oo mitään. Pösöstä en tiedä. Ei Jokilla selvästi on. Tänä ei Jokilla oo mitään itseä vastaan. Mutta mulla Mulla ei oo mitään jokea vastaan, eikä sulla. Ja me ei olla rasisteja, vaikka jossakin me videossa sekin voi. Niin. Heijastua. Ruvetaanko hakkaamaan pupuja? Mitäs Mario Partia kumpi? Mitäs Mario Party vai Rapixland? Joo, Mario Party. Joo. Voi vittu.
Sopii. Pesee! Mitä? Mitä? Häh? Me pelataan. Mario Party. Kuten varmaan sanottiin. Hei, minigame. Kuvataanko tää minigame? Mä kuvataan minigame. Te ootte puolilla. Eli Tai nämä pelaa muutenkin puolilla tässä. Mä olen kuivat luut. Ja tää on pelkuri. Mä olen se vihreä. Ei vittu, tää on perseessä. Sugar Rush. Miten tehdään kakkuja? Joo, eli kielenkäyttö. Jotkut pienet lapset voivat katsoa tätä. Tää on ihan pepusta. Onkin mä tiedän. Tää on hauskaa. Recreate the sample cake. Niin. Muistatko tänään miten tää toimii? Joo. Sä nostat vaan jutun, pistät siihen kakkuun. Saanko mä tehdä tän teille? Jos ette osaa. Kyllä mä osaan tuon. Ei kannata ne. En kuinkaan... Mun ne yleensä ne on yllättävän hyviä tässä tietokone on yllättävän hyvä tässä. Kumpi on punainen? Mä oon sininen. Okay. Ei. Hei, ota se pois. Hyvä. Ei nuokaan kyllä kaukana ollut. Ei ollut, ei. Okei, hoida sä se sun puoli. Sun puoli. Tuleeko nopea? Ja helppo. Joo, väärä paikka. Äkkiä Jon. Ota vittu. Joel. Vahinko! Se oli helppo. Miten näet feilata? Yrittäkää nyt pojat. Niin, kum. Ei perpi. Mä kuvan pelkkää tätä. Voi paskia! Joel! Mitä? Joel. Tarkkaa! Hei, pikkusen heilataisi mennä väärälle kohdalle. Joel. Nyt mitä sulla sanottavana tässä? Mitä näin sanot? Me hävittiin noille. Hävittiin Vittu, hävittiin Pirdolle ja Toadille, jotka on normaalilla. Yllättäviä hyökkäjiä. Niin. Ja te olette luut. Mä oon... Anna tuu. Anna tulla oikein... Käyttäkö se nyt mitä? Eihän niillä ollut kuin traissutta. Eikö niin? Ei vittu. Nyt se menee ottaa toisen tähen. Tähet. On 0 kappaletta. 3 kappaletta. 11 vaan auto. No ei ole kovin paljon. Ja Twice, eikö double? Tauple. Mutta eikö Twice? Anteeksi, nyt minä kuittaan ja panen lintuja. Oh my god, the amount of usefulness. Of that Tompilla. candy. Mitä tää on? Me pelataan tätä samaa peliä vieläkin. Aika on kulunut varmaan tunti. Joo, tänne ylös nyt. Joo, toi ylös. Voi vittu. Mulla on yksi ongelma muuten pojat. Mun pitäisi tehdä vitusti kouluhommia huomiseksi. Niin. Pikkuvikoin. Kyllä Kyllä illanvietto näin poikien kesken paljon parempaa. Hei, kohta pyöritetään pulloa. Joo. Oikeesti. Tai kohta pyritään pallia. No sekin on sellainen vaihtoehtoinen. Se on sellainen miesten juttu. Akate ei mut pyörittää pallia. Ei. Tai ainakaan. Ei vaan niitä ole pallia. Niin ei oo. Ei. Me voidaan mitään tilaa. Kato. Se on pullon pyöritys helikopteriversio. Äläpä sillä mene piiloon sinne. Anteeksi. Oliko tuo duel vai mikä tuo tulikartti? Nyt tää rupes. Vittu toi on tule. Kattokaa toi vitun Toadi on tulessa. Joo, tuo on dual candy. Ei se osu kehenkään. Paitsi muhun. Eikö suhun? Duel. Hei, dupataan tolle tyypille sanoja suhun. Minä olen Pikku Paskali, katsokaa. Tästä alkaa suuri taistelu alla tämän maan. Tervetuloa tänne seuraamaan tätä... Vittu päin. Jännittävää taistelua. Kattokaa. Mikä tulee? Raiskaa Toadin. On hyvä piirre. Mikä tulee? Se tulee. Settle in the core. Mä en ikinä pelaa tätä. Heitetään vähän Korean. Mä tuun kattoo. Heitetään Koreassa Korea. Korea. Miten tää toimii? On jännä. Kattokaa miten se toimii. Se toimii Kyllä niin. vastaan pelaat Toadin. Painetaan Kyllä se niinku Toadin. controls. Eikä siis. Wave the vittu. Wave vittu. Katso noin. Se on syötälle jollekin vai? Mikä siinä oli idea? Pitikö se syöttää tai tehdä kori? Kumpikin, jos pystyy. I see. Täällä on koompia tolleen raiskaamassa. Ei on mun apulaisia. Katsotaan nyt näin Toad näyttää miten ei tehdä koria. Okei. Noin tehdään kori. Mulla on tullauta. Mutta kattokaa kun tämä tulee tämä. Eikö niin tälleen pitää tehdä? Oh, fuck mate. Eikö tää aika helppoa? Nyt toi osaa tuo. Niin. Alussa teki vaan helposti kori. Olet tiedät, että koompia välttää tuolla. Oi vittu sukkana sisään. Mitä nää teet? Eikö niin jos kompat pukkaa tolleen päällä? Sehän on Ja vähän niinku vedät niinku satana ollantaa nyt Toadia.
Sukkana sisään vaan. Oi oi oi. 10 pisteellä jo. Kattokaa 4 ja 14 vittu. Tuo tuli haastamaan. Ei. Tuolla on meidän champion. Se ite kävi sun kimppuun. Ei pärjännyt. If you wanna play the game, if you start the game, you better play it through, bitch. Laitaten Ismo Laitela. Mä herrotan katsojille. Tässä on meidän champion. Mut eikö se mitään? Kattokaa tätä liian lyhyttä farkkua. Ismo Laitelan sanoin, ken leikin ryhtyy, se leikin kestäköön! Me vedetään Vitu. vähän liekuvaa settiä. Niin. Vittu, no, me ollaan vitun OP, ne on vitun paska. Hei. No mä tiedän ihan homoata vastustaja. Kopo. Joku vitun Kopo. Toad ja Kopo. joku vitun Pirdo. Ai saatana. Katsoinkin koko. Nähdään taas joskus. Terve! Tässä on loistavaa musiikkia ja Vähän ja runkataan, nyt runkataan. nyt runkataan. Hei, Nyt se loppu. nyt runkataan. Tämmönen minipeli, missä pitää runkata. Minipeli, missä pitää runkata. Nyt vähän liukista. Kokiiko se voimalla mennä? Joo, mene vähän taaksepäin, pösöi näy. Okei, mä otan. Kuvaanko mä teitä vai runkkautta? Mä kuvaan runkkautta ensin. Pojat on kunnon runkkautta. Nyt lopputulos. Kenen... Kuka on paras runkkaaja? Draibon! Mitä sä runkaat edes? Voi vittu. Kuka on paras runkkaaja? Mä runkkaan mun luuta. Hei. Ja meillä on 100 kolikkoa. Driveballsilla on aina bowler. Oho, anna tulla. Elikkä jos leikkaa naru, jos naru on väärä, niin se on bye bye. Äkkiä pösö. Pösö, jos on loppuaika. Oh. Edes hyvää musiikkia kuunnella maan. Miten nää leikattiin? Näytä takana pelu. AB. Tänään. Heti. Heti ekalla. Fuck you, man. Fuck you. Tuodde. 54 kolikoista kuule poikki tämä minipeli. 54 kolikosta poikki. Vittu Toad. Selvis saatana. Nyt Pirdo, kuole. Pirdo sallin tää helvetti. Valitte tuon. Ei valittu tuon. Päu. Perkele. Oi vittu. No niin pösö. Sopii hyvin musiikki tähän. Mä oon nyt niin kohdeksmaissa on mitään. Vittu, sinne meni 50 vittuun kolikkoa. 54. Vittu. Eikä niin nuopella mukaan vielä, niin no. Mutta se on silti noin 54, kun on puolue. Joku vitun Pirdo voitti. Toadi olisi hyväksynyt. Joku vitun Pirdo. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt tuota. Kahtoke nyt saatana! Mä näin vessaa itsemään, se on rikottu. Joo. Mä voin jollain se jatkaa. Nyt ei! Excellent battle. Miten tunnistit Toadi äsken? Mitä vittu? Ja se on Lemmillä. Draibos and Luigi! Se antoi sen koko tiimille. Aja. Meillä on Draibos. tähteä. 10 vitun tähteä, pojat. Vedetään vielä 11 ihan koska... Nyt vielä 11. Ihan koska fuck them, that's why. Oh my god, it's Bowser! Niin. Joutumme jakamaan tuolin. Grab it! Kaikki vetää käteen. Nyt tuleeko ultimaalinen 1v1? Niin. Me olemme Superstar! Superstar! Soppatähtiä. Me olemme soppatähtiä. Next. Yes! Vittu mikä pösky. Voi vittu mikä jätkä. Missä se tähän? Se pysäytti, se painottaa nappia ja se pysäytti tähän. Mitä mä en tee? Oli se mitään? Ei, kun se ei ole. Ei ole. Mutta Pösö on lähdössä. Rakas Pösömme on lähdössä. Sulla on tommonen jätkä. Vittu kehä. Ei, lähti vasta silloin liikkeelle. Joo, mä tiedän. Mä olin jo tässä. Mutta Ösöppi on lähdössä ja Ösöppi. ei olekin mun lukko. Ja me saatetaan hänet, koska hän ei tiedä toppilasta mitään. Onneksi mä oon nuin näihin toppilahuuksiin. Ei vittu. Kattokaa mun tämmönen mukava sadekelivarustus. Tuota, mulla on kaprit ja kroksit. Mulla on kaprit ja kroksit. Täällä ei näy paljon mitään. Paitsi Pösö näkyy, koska Pösö on niin polttavan kuuma, että se on liekes. Se on parkour. Mutta ei Pösö ole mikään parkour, Pösö lentää. Niin, Pösö lentelee. Pösö harrastaa levitaatiota. Se on kato nykyajan teknologian lasten
harrastus. On niin kehittynyt, että ne kehittää semmoista lentogeeniä. Ai kivekset on niin kehittyneet. Anteeksi. Kohta pösö kidnapataan ja sen peniksiä ruvetaan tekemään massatuotannolla. Mulla on sellainen tunne, että me ei päästä tästä. No vittu tulee joku armoton vittu karhuryhmä tulee huutamaan. Niin. Tulee viittää teille nyt perata kaikki poliisit. Ei vittu. Okei! Hola amigos! Voi vittu siis. Okei. Ui saatana. Se on vähän liikaa. Mutta Ösöppi lähti. Ösöppi lähti. Poistui. Lähti Amerikan maille. Ei ku. Keskustaan. Vissiin keskustassa. Mä tiedä, ei se mun mielestä keskustassa, mutta silti. Lähti nyt omille kotimailleen. 94 on tullut tilaaja. Ultramäkäisen. Yes. Mutta se oli tämmönen päivä. Erittäin mukava päivä. En usko, että olisi näin mukava päivä. Raha kyllä meni, mutta... Raha meni pikkusen, mutta no rahan tuloa ei voi estää. Se voi, mutta... Voi olemalla me. Mutta mukava päivä oli ja... Toivottavasti joskus uudelleen, niin kuin me juteltiin vähän Pösön kanssa joskus uudelleen, me pelattiin vähän ja kellohan se on 8:15. Me lähdettiin joskus 2 aikoihin, vähän yli 2. Elikkä siis seuraava askelhan on siivota tuolla vähän. Tehdään vitusti kouluhommia. Joo. Ja no onneksi perjantaiksi pitää tehdä se musiikin teksti, niin me varmaan ollaan tosi... No, mitä musiikki sinulle merkitsee? Se on nopea, mullakin piti tehdä semmonen. Se on easy. Joo. Mutta sitten mitä muuta meillä on? Eikä mitään, mutta hauska päivä on. Eikä, helvetin hauska päivä ja tämmöset. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja... Tästä oli varmaan aika pitkä. Videoideahan alun perin piti olla hulluista päivistä, mutta se oli varmaan vähän enemmän tosta meidän Mario-pelailusta. Mutta haittaako se? Eikä se haittaa. Jos olit enemmän sitä katsomisen arvoinen. Jos oli katsomisen arvoinen video, niin good for us and good for you too. Tykätkää siitä sitten, mutta jos ei voi mitään meille. Mutta muistakaa tykätä, koska mitä yhdessä jutussa sanottiin, että tykkäykset ovat todella tärkeitä, sillä jos joku suosittu kanava tykkää tästä videosta, niin sen kautta tosi moni muukin voi saada minut tietoon. Eli siis muistakaa tykätä, kommentoida ja totta kai tilata. Ja tää oli tämä keskiviikko 90. keskiviikko ja nähdään taas joskus. Sano säkin jotain. Voiko sanoa hola amigos kun lopettaa? Ei, sano anti hola amigos. Anti hola amigos!